Nyt olemme melkein keskellä Suomea. Olemme Karstulassa, josta on kohtuullisen lyhyt matka moniin paikkoihin. Karstula on vanha pitäjä. Seuraavaksi Karstula viettää perustamisensa 150-vuotisjuhlaa. Karstulasta on tehty muutaman vuosikymmenen välein elokuvia, joista huomaa selvästi kunnan voimakkaan kehityksen. Näissä kuvissa on vanhaa Karstulaa. Ja tähän lyhyeen elokuvaan olemme voineet ottaa vain joitakin välähdyksiä Karstulasta. Paljon olisi ollut vielä kerrottavaa. Karstula on Keski-Suomen ja Pohjanmaan rajalla ja asukkaita meillä on reilut 4500. Ja tietenkin Karstula on hyvin mukava paikka asua. Meillä on paljon järviä, puhdasta luontoa, erinomaiset palvelut ja paljon mukavia ihmisiä. Työpaikkojakin löytyy ja ennen kaikkea paljon harrastuksia. Ja se on kyllä mainittava, että Karstulassa on Keski-Suomen alhaisin veroprosentti, nimittäin 18,5%. Me Karstulassa kehitämme joka päivä yrittämisen kilpailukykyisempää toimintaympäristöä ja edistämme yrityksen kannattavaa liiketoimintaa. Bisnestä tehdään ja voitolla edetään. Ottakaa yhteyttä. Karstulan elinkeinoelämässä on joitakin merkittäviä vaikuttajia, jotka ovat tunnettuja myös kansainvälisesti. Yksi niistä on Honkarakenne Oyj. Saarelaisen veljesten vuonna 1958 Lieksaan perustama yritys on vuosien saatossa kehittynyt voimakkaasti vientiin panostavaksi kansainväliseksi yhtiöksi. Karstulan tehdas aloitti toimintansa vuonna 1971. Finsavotta Oy on vuonna 1955 perustettu perheyritys, jonka sydämen asiana on suunnitella ja valmistaa tuotteita luonnossa liikkujalle kaikenlaisiin olosuhteisiin. Korkeaa työnlaatua arvostetaan myös Suomen puolustusvoimissa. Siitä on osoituksena Puolustusvoimien myöntämä sertifioitu laatujärjestelmä ISO 9001. Savotta on monivuotinen yhteistyökumppani katastrofikohteissa toimivien avustusjärjestöjen kanssa. Useihin näihin kohteisiin ympäri maailmaa on Karstulasta lähtenyt sairaalatelttoja. Meteko Oy on konepajateollisuuden korkealuokkaisten ja teknisesti vaativien tuotteiden, järjestelmien sekä palvelujen toimittaja. Yrityksessä on kaikkiaan noin 130 osaajaa Suomessa, Karstulassa ja Kuhmoisissa. Yritys on valmis sitoutumaan pitkäaikaiseen kumppanuuteen asiakkaittensa kanssa ottamalla vastuun asiakkaan toimituskokonaisuuksista ja kehittämällä uuden tyyppiset räätälöidyt kustannustehokkaat liiketoimintamallit. Riihimäellä ja Karstulassa toimiva Mitek Finland Oy on osa kansainvälistä Mitek-yhtymää, joka on erikoistunut rakennusteollisuuden, tuotteiden ja tuotantovälineiden suunnitteluun ja valmistukseen. Mitekin kokemus kiinnikkeiden valmistajana, nykyaikainen tuotantotekniikka ja tarkka laadunvalvonta takaavat asiakastyytyväisyyden. Mitek Inc:n pääkonttori sijaitsee St. Louisissa, Missourin osavaltiossa USAssa ja sillä on tuotantolaitoksia ympäri maailmaa. Kamu Oy on sopimusvalmistukseen erikoistunut konepaja. Vuonna 1982 toimintansa aloittanut yritys valmistaa koneistusosia ja laitekokonaisuuksia. Karstulassa sijaitseva Kamu työllistää 20 alan ammattilaista. Yrityksen asiakkaita ovat suomalaiset, korkeatasoisista tuotteistaan tunnetut vientiteollisuuden yritykset. Yrityksen monipuolinen konekanta mahdollistaa haastavien osakokonaisuuksien valmistamisen ja henkilökunnan vankka ammattitaito ja laatujärjestelmän mukainen toiminta takaavat tuotteiden korkean tason. Ahosen taimiston tuotantomenetelmät ovat kyllä nykyaikaistuneet 6 vuosikymmenen aikana.
Ahosen Taimisto Oy kasvattaa ja myy puita, pensaita ja monivuotisia kukkia. Yrityksen vahvuuksia ovat laaja valikoima ja ilmastoon hyvin sopeutuvat kasvit. On Karstulassa vielä maataloustuotantoakin. Paavolan tilan omistavat Arja ja Eero Lahti. Tilanpito tällä Paavolan tilalla alkoi 1950-luvun alussa ja nykyinen pariskunta aloitti 1982. Tilalla on yhteensä 65 lehmää, joiden keskituotos on 10 200 kiloa maitoa vuodessa. Lihakarjaa on parisenkymmentä. Puulaakson Energia Oyn voimalaitoksen omistavat Karstulan kunta ja Honkarakenne Oyj. Voimalaitos toimii biopolttoaineella, joka tuottaa kaukolämpöä Karstulan keskustaan ja Honkarakenteen tehdasalueelle. Tästä lämmön jakelusta vastaa Karstulan lämpöverkko Oy. Voimalaitoksen energian lähteenä käytetään Puulaaksossa sivutuotteena syntyvää puupolttoainetta. Voimalaitoksessa voidaan käyttää myös metsähaketta. Karstulassa asuu ja työskentelee yleislääketieteen erikoislääkäri Ilkka Kunnamo, jolla on varsin pitkä ja arvostettu kokemus lääketieteellisessä tutkimustyössä. Hän on osaltaan ollut Karstulan terveyskeskuksessa kehittämässä uusia hoitomenetelmiä. Ilkka Kunnamo on myös ollut toimittamassa lääkärin käsikirjaa, jota on nyt käännetty 7 kielelle. Monet asiat kunnan toiminnassa ovat tärkeitä. Karstulassa erityisen tärkeitä ovat hyvin järjestetyt palvelut, joiden tuottajina ovat kunta, yritykset ja eri yhteisöt. Kunnan omassa nurkkateatterissa on vuosittain useita ensi-iltoja. Keilaamassa voi käydä Keilahalli täyskaadossa. Vanhoissa vehkeissä toimii automuseo, kesäteatteri sekä ravintola- ja hotellipalvelut. Uusi kohtaamispaikka on lounaskahvila Hertta, jossa voi ruokailla ja nauttia kahvit maukkaiden leivosten kera. Talvisia harrastusmahdollisuuksia on monenlaisia. Yksi suosituimmista lajeista kaikissa ikäluokissa on jääkiekko. Kesäisin Karstulassa on muun muassa lähes 5 vuosikymmentä järjestetty kansainvälinen ampumaviikko, kansainvälinen musiikkileiri, Satu Sivellin lasten kulttuuriviikko, joka toinen vuosi järjestettävä lasten suurleiri Nuohari sekä paljon muuta. Nyt Suomi, jalat tuuletusta kerran niin! Kirkkovuori on Pääjärvenmäen korkein kohta ja sinne nousi 2 vuotta kestäneen rakennusprojektin tuloksena Kirkkovuoren näkötorni, joka on tiettävästi maailman korkein hirsirunkoinen rakennus. Sen rakentaminen sai alkunsa LC Karstulan 50-vuotisjuhlavuodesta ja tornin toteutuksessa otettiin huomioon arkkitehti V.G. Palmqvistin vuonna 1920 piirtämän hirsisen näkötornin luonnos. Yksi tärkeä palveluntuottaja Karstulassa on lukio, monien mahdollisuuksien maaseutulukio. Karstulassa voi lukion ohessa opiskella myös ammattiin. Opetus on monipuolista ja tasokasta, lisäksi Karstulan lukiossa on mahdollisuus suorittaa erilaisia lukiodiplomeja. Yksi Karstulan erikoisuuksista löytyy läheltä Karstulan keskustaa, nimittäin osaamis- ja teknologiakeskus Robotti, jossa on mainiot tilat ja välineet tuote- ja tuotannon kehitykseen sekä erilaisiin testauksiin. Robotin yksi aktiivisimmista käyttäjistä on lukiolainen Joona Pohjonen, joka on voittanut Tutki, kokeile, kehitä valtakunnallisen tiede- ja teknologiakilpailun lukiolaissarjan. Tämän näköinen mies on nyt ollut kopeeksena viimeisen vuoden. Tervetuloa, Harri.
Karstula on tarjonnut monille loistavan uran tehneille läheisen paikan kotiseutuna. Yksi tunnetuimpia karstusia on muotoilija Harri Koskinen. Harri Koskisen tunnetuimpia töitä on blogvalaisin.